armossani, Herra Jeesus, tule siunaa päivän työ. Tule illoin ja aamuin varhain, tule vielä kun joutuu yö. Tule vielä kun joutuu yö. Askele askeleelta minun kanssani kulkemaan. Sua ilman en saata olla, pysy luonani ainiaan. Pysy luonani ainiaan. Isostoiminta on meidän seurakunnan sellaista toimintaa, jonka tavoitteena on se, että nuori kasvaa henkisesti ja hengellisesti. Me on asetettu neljä sellaista tavoitetta, että nuori kasvaa siinä uskossa, johon hänet on pyhässä kasteessa otettu. Kasvaa lähimmäisen rakastamisessa ja elää rukouksessa ja seurakuntayhteydessä. Ja sitten tietysti myös oppii tarpeellisia tietoja ja taitoja, joita hän tarvitsee silloin, kun hän toimii Isosen tehtävässä rippikoulussa, oli se sitten kaupungissa tai leirillä. Voi ryhtyä rippikoulun käynnin ja konfirmoitu kirkon jäsen, että muita pääsyvaatimuksia meillä ei ole. Me toivotetaan tervetulleeksi ujot ja hiljaiset ja kovaääniset ja meluisat ja arat ja rohkeat. Ei oikeastaan semmoista yhtä tyyppiä ihmistä, joka vois tulla. Kaikki saa tulla, jotka haluaa. Joka syksy meillä rippikoulun käyneitä kutsutaan erillisellä kirjeellä mukaan toimintaan ja meille pääsee mukaan ilmoittautumalla, että meillä ei ole pääsykokeita tai sellaista, että ilmoittautuminen riittää. Isoseksi voi rippikouluun voi päästä sitten, kun on koulutusta käynyt sen verran, että hommat haltsaa. Meidän isoskoulutus on 2-vuotinen. Tule kanssani, Herra Jeesus, tule siunaa päivän työ. Tule illoin ja aamuin varhain, tule vielä kun joutuu yö. Tule vielä kun joutuu yö.